lapsuusajalta sen mukaan, mitä muistan, mitä äitini kertoi. Äitini oli syntynyt Vesisaaressa, Norjassa, ja Vesisaaren takana sanottiin Annijoki. Hänet oli pienenä tyttönä tuotu Petsamoon. Petsamossa oli ollut silloin 3 lappalaisperhettä. Matti Pankko, Pierre Hans ja Mari-Pik Märin Larsen, jota kutsuttiin porokuningatar. Tämän naisen luona äitini oli kasvanut isoksi tytöksi. Ja lapsuudesta asti hän jo oli kulkenut kasvattieni sekä Petsamon vuonon rannalla lohen pyynnissä. Isoksi tytöksi vartuttua hän hoiti talvella poroja, hakkasi puita ja ajoi niitä poroilla kotiin. Teki miehen ja naisen työt kotona, koska miesväkeä muuta ei ollut. Ja hänen kasvatti äitinsä oli ollut ikäihminen ja sairaaloinen. Siinä 20-ikäisenä hän oli mennyt sitten Norjaan ja keväällä aikaisin kalatöihin. Ja kyllä hän tutustui erääseen suomalaisen kalastajapoikaan ja hänen kanssaan meni avioliittoon. Ja syksyllä kalastuksen loputtua ja matkustivat Kuolaan, mistä isäni oli ollut kotoisin. Sitten isäni oli ollut kirvesmies, rakentanut niitä kalastuspaatteja ja rakennut taleja sen yhtä toita. Hän oli kirvesmies ammatilta. Meidän kevään hänen oli jo perhettä, jossa 7 poikaa ja 1 tyttö. Hän sairastui. Joku ruoasta oli pistänyt lateen. Se lääkärit on ollut siihen aikaan lähitienoilla, sairastui ja niin kuoli. Hän kuoli yöllä 3 aikana tai aamulla kello 3 ja minä olin syntynyt kello 6 aamulla 3 tuntia myöhempään ja 2 viikkoa aikaisempaa mitä olisi ollut aika. Olin silloin 1,5 vuoden vanha, kun äitini siirtyi sen takaisin asumaan Petsamoon. Hän laittoi pienen turvemökin sinne vuonon rannalle, jota myöhemmin kutsuttiin Vuonon kyläksi. Sitten 1908 Venäjän keisari rupesi asututtaa Petsamoa. Lupasi jokaiselle asukkaalle 300 ruplaa, joka tuli asumaan Petsamoon. Tämän jälkeen rupesi siirtymään Petsamoon siirtolaisia, tuli Vierän Karjalasta useita satoja. Nämä asettuivat Petsamon vuonon perälle, josta muodostui myöhemmin kirkonkylä, jota kutsuttiin Parkkinaksi. Nyt viimein kirkonkylä, jota kutsuttiin Parkkinan kyläksi. Sitten Kuusamosta tuli eräs Matti Martimo. Hän tuli Norjaan kalastamaan. Talveksi hän tuli aina Petsamoon asumaan Vuonon kylällä. Sitten tämä Heikki Karjalainen kuoli. Hän jäi siihen karjalaisperheeseen asumaksi. Hän oli paljon lapsia. Hän jäi siihen asumaan ja tavallaan piti niistä vain lapsistakin huolta sitten. Ja keväällä aikaisin hän meni Norjaan sinne kalastelle. Hänellä oli oma seilipaatti. Siinä kesän kalasti ja sitten syksyllä hän tuli aina, tai syyskesällä tuli takaisin Petsamoon. Äitini keväällä aina aikaisin jo, heti kun lehti rupesi tulemaan puuhun ja koivulatva rupesi merpoamaan, niin äiti täytteli sieltä niitä koivulatvoja, niistä laittoi vispileitä. Ja sitten myöhemmin laittoi saunan viitoksia. Ja sitten kun alkoi tulemaan marja-aika, mustikat kypsi niitä poimia, hilloja soilta ja puolukoita. Siellä puolukoita kasvoi runsaasti aina tonturirinteitä. Se syksyllä hän vei Matti Martimon kanssa niitä Norjaan ja niistä vaihtoi vähän
ruokatavaraa. Ja toi talveksi kotiin. Ja kuten kahvia, sokeria ja jauhoja ja istui sen toista vähän ryyniä talven varalta. Eihän nämä kovin suuret annokset ole näillä kesän tienesteillä. Mutta talvet oli pimeitä ja synkkiä ja pitkiä. Jo elokuun 25. päivä lumenko ätkäs maahan. Lähti vasta siellä juhannuksen tienoilla, lähti lumi maasta pois. Siinä marraskuun puolivälissä aurinko katosi tunturilta, eikä näkynyt kuin ennen kuin vasta siellä helmikuun 25. päivä. Sekin näkyi vain noin 10 minuuttia. Siellä oli Linnanmarin takana oli vuori, jota kutsuttiin Linnanmarin vuoreksi. Siihen korkeimpaan huippuun aurinko paistoi. Tämä aurinko kalasti vaan, kun katsoi pohjoissuuntaan, jos oli kirkas päivä. Niin, talvet oli todella pitkiä, pimeitä ja synkkiä ja myrskyisiä. Luntakin oli toisenaan niin paljon, että mökkiä näkynyt ollenkaan lumen alta. Usein joudumme, että ulos ei päässyt ollenkaan. Martimo tuli usein sieltä niin omasta mökistä, kun hän oli päässyt sen yläikkunan kautta pois ulos sieltä mökistä. Kaivannut ensin oman mökkinsä oven auki. Sitten tuli meille ja kiikkui sinne katolle tai lumihangen päälle. Sieltä huusi savukorsteenissa, että vieläkö Maria on siellä elossa. Ja kun äiti nyt vastasi uuninluukusta, huusi, että kyllä täällä vielä elossa ollaan, mutta ulos ei päästä. Kesti hetki ennen kuin Martin oli kaivannut aikansa siellä, jos sai lumen suotua ja tunnelin auki sen, että saatiin mökin ovet auki. Mehän päästiin taas päivänvaloa näkemään ja siitä äitini iloitsi aina, kun päästiin taas, ettei vielä tarvinnut lumikinoksen vielä tukehtua. Metsäriistä oli siellä runsaasti, kuten jäniksiä ja riekkoja. Äitini usein taittoi sitä mettärinteet, tunturirinteet ja risun oksia ja niistä laittoi semmoisen pyöreän aiduksen ja 2 alonaista paikkaa jätti siihen. Keskelle laittoi pari saunavihdasta, keskelle sitä kieruetta ja siinä ja toinen jänikset meni harjantoon kulkemaan sitten niistä alueen aukoista sinne renkuksi sisälle ja söivät ne saunaviidaksi ja sitten äiti laittoi saunaviidaksen sinne keskelle ansat niihin aukkeihin paikkoihin ja niin saatiin aina jämispari ja oli suuhun pantavaa. Samoin äiti teki aina kuivunoksista siellä tunturirinteisiin pieniä, sanottiin riekon ansoja ja aina kun tuosta sai sitten riekon pari ja se meni aina päivä kerrallaan eteenpäin. No.